No niin, tervetuloa taas uuden videon paria. Tervetuloa löysimme Shed-karttaan pitkästä aikaa. Että tässä on nyt vierähtänyt 3 viikkoa varmaan viime videosta ja sanotaanko näin, että on ollut pikkasen kiireitä, on ollut rippijuhlia ja muuten on ollut ehkä tähän videoiden tekoon motivaatio pikkasen hakusessa. Ja sitten on vähän uudistettu tätä meikäläisen NS-studiota, että on mikkiä hankittu uutta ja pelituolia ja kaiken näköistä. On ledivaloa ja se sellaista. Melkein kohta pitää ruveta tekemään kohta setup-video, mutta ei nyt kuitenkaan. Mutta nyt on siistinoloinen pelipaikka kyllä meikäläiselle, että kyllä kelpaa täällä sitten nauhoitella. Mut mitä muuta tässä on tehty, niin mä en muista niitinkö mä tätä peltoa siinä viime jaksossa. Olisi pitänyt ehkä katsoa se viime jakso. Ja tää on kuitenkin niitetty ja minä pöyhin tän ostin pöyhimen. Täällä tämmönen, olikohan Pöttingeri? Tää on oikein toimiva peli. Ja mietin tää karhotinkin, tämähän on halpa kuin saippua. Mutta jotenkin tää ei minun mielestä ihan toimi silleen, mutta katsotaan jos se nyt jotenkin toimis sitten. Ainakin se kyllä se karhottaa, mutta jotenkin se jättää jostain paikoista sen tekemättä. Et se jotenkin vetää vähän sillain neliskanttiseksi. Ja pitäis varmaan katsoa joku. Voisi olla joku semmonen, mikä maksaa. Mitäs tossa tuli muuten noin? Tolleen. Ei kun joo. Se on varmaan ne ruiskujäljet, mitkä on tässä pellossa. Mut tosiaan tässä on ollut sen verran kiirettä, että ei oo ehtinyt. Mulla on itse asiassa pikkasen mennyt motivaatio vähän näiden videoiden tekemiseen, että tässä on kuitenkin niin hillitön homma ja sitten mä tykkään hirveästi niistä live-striimeistä. Ja niitä on tosi hauska tehdä. Ja siihen nähen niin näiden videoiden tekeminen on kyllä tosi työlästä. Mut kyllä on siinä taas oma viehdytysvoimansa siinä niissä videoissakin, että en mä nyt ihan vielä oo kuoppaamassa tätä videojuttua täältä. Kyllä se selvästi on silleen ajatuksen tasolla on käynyt se, että sitä ja rupeis pelkästään striimaamaan, mutta tosi meikäläisen tuo vapaa-aikakin on hyvin rajallinen. Niin sitten se on melkein sitä, että jos videoita tekee, niin sit niitä pitää olla oikeesti lyödä nauhat päällä melkein heti. Et sen sellaista tässä on tapahtunut. Noin. Mahtuisa vähän. Tää on yksi syy, minkä takia minä en oikein tykkää tästä karhottimesta, kun mun pitäis kattoo tuolla Modhubissa oli muutama ihan ok hintainen semmonen suunnilleen samanlevyisempi, mut tää jättää ihme, tossakin jäi nyt vähän alfa-heinää sitten karhottamatta, että en tiedä, saa nähdä. En muista, että oliks mulla mitään täällä ei ollut mitään alennuksia. Oliks mulla mitään pöyhimiä täällä? Ei pöyhimiä, kun karhottimia, sellaisia
Ei täällä, no toi on mitä mä käytän jokaisessa. Mä en haluaisi sitä ottaa nyt, vaikka se onkin tosi toimiva peli. Siinä mielessä. Siellä oli muutama pöttingeri, mutta ne maksoi jossain 20 paikkeilla. Mutta ne tekis selvästi parempaa, mutta toisaalta sitten taas toi tonnin tää tonnin karhutin, niin vaikka tää on vähän hidas, niin sit tää kuitenkin tekee tän hommansa aika nätisti. Meillä on sen verran pitää muuten noista elukoista, niin meillähän on näitä pari kuukautta vanhoja, Charolaisia on täällä 30 kappaletta on siellä kasvatusnavetassa ja sitten näitähän oli niinku 30, ei kun 40 noita lypsykarjaa ja siellä on maitoakin näköjään 2400 litraa. Ne pitäisi viedä siihen meijeriin, mikä tuottaisi sitten meille voita sinne etanatilalle. Siellä on nyt voita muistaakseen 2 lavaa vein jossain välissä. Ja siellä on tuotanto käynnissä, siellä on 2 lavaa tullut sitten keitettyjä etanoita jo. Ja lisää olisi tuloillaan. Mutta toi tulee vähän ongelmaksi tossa, että meille ei ehdi tulemaan voita niin nopeeseen tahtiin kuin me tarvitaan. Mut niin. Se tulee siihen tahtiin kun tulee. Muuten toi tuotanto siellä etanatilalla on aika hyvää. Muut tuotantolaitokset olikin sitten mitäs tää muuten oli tää? Siellä on vielä aikaa paljon, on rypäleitä kyllä. Mä en tiedä, että mitä mä noille teen. Sieltä tulee, jossain vaiheessa tulee sitten uusi satokin vielä rypäleitä. Tää ei ehdi jauhamaan niitä sitä tahtia, kun niitä tulee. Että mä luultavasti teen seuraavaksi semmosen homman, että kun meille tulee toi uusi rypälesato, niin sen jälkeen me lyödään toi rypälehomma purkkiin ja me myyään ne rypälepellot pois. Se on, näitä pitäisi olla varmaan 2 tai 3 näitä productioneita, että se niinku jaksas toimitella. Oliks meillä sitten täällä? Täällähän loppuu kohta rypäle mehu. Sieltä tulisi sitten viiniä, sinne pitää vie 1 lava. Tää käydä kattoo jossain välissä, että olisiko tuolla tullut rypälemehua enempi tuolta mehulaitoksesta. Voitais nostaa sitten tuonne 1 lava tuohon viinitehtaaseen. Ja me on nyt rupeaa olemaan semmonen tilanne, että minä tarvisin ton jonkun näköisen minkäs verran muuten siellä on siellä on 1300 litraa maitoa. Meillä on tässä semmonen ongelma, että meillä on sit vesikärry on tuolla muistaakseen tuolla etanavarmilla ja sitä siellä tarvitaan. Ja sitten taas maitoa tarvii kuljetella tuolla lehmätilalla. Niin tarvitsisi niinku molemmilla tiloilla olla vähän sen toi jonkunlainen nestekärry. Mut ehkä se nyt sitä suottaa kerran päivässä ajella sitten tuonne maitotilalla viemään sitä maitoa siihen meijeriin. Niin sen nähen olisi aika turhaa ruveta ostaa 2 kärryä näin pieneen tuotantoon vielä. Se olisi eri asia, jos siellä olisi tulisi sitä maitoa paljon enemmän, niin sittenhän sille pitäisi jotain tehdäkin.
Meillä on tässä tosiaan nämä pellot on siinä mallilla, että nämä ruohopellot ja sitten tietysti tämä alfapelto, että meillä olisi tuolla lietettä 18 000 litraa tossa aitauksessa ja sitten täällä on 3 000. Siellä olisi kohta 22 000 litraa lietettä. Mä luulen, että silläkin lannottaisi jonkun verran meidän tai peltoja. Onks täällä mitään täällä ei, minulla oli yksi joku halpa lietekärry, mutta se ei ole nyt ilmeisesti. Toi Cobra on ihan ok, mutta se on vähän turhan kallis. Pitää jossain vaiheessa katsoa, jos löytyisi joku semmonen mukavan oloinen lietekärry, millä pystyisi sit levittämään lietettä näihin ruohopeltoihin. Se voisi olla aika jees, joku 20 000 euroa maksava, niin sitten se olisi aika käytännöllinen meille, mutta minä jatkan tätä tai karhotan tän loppuun ja sit meidän pitää jossain vaiheessa käydä paalain ostoksilla. Katsotaan mikä paalain, vai otetaanko sama paalain mikä oli viimeksi. Saa nähdä. Nythän se ei siitä tehoista pitäisi jäädä kiinni, mutta voi olla, että no katsotaan. En ole vielä lyönyt lukkoon mitään paalaita. Mut minä jatkan tätä touhua, niin nähdään myös sitten kohta paalausmerkeissä niin sanotusti. Saadaan eläimille sitten jossain vaiheessa tehtyä rehua. Onks meillä muuten, just muistin, että onks meillä se tää. Mä luulen, että me mennään tähän, vaikka tää sopisi tää Jointille sopisi tähän paremmin, mutta toi on niin pirun halpa. Tolla me saatais tehtyä sitten niille seosrehua niille meidän lehmille tonne. Mut joo, jatketaan ihan hetken päästä. No niin, nyt on ostettiin sama paalain, mikä oli silloin aikaisemminkin. Mutta toivotaan nyt, että kun meillä on vähän tehokkaampi traktori, niin jos tää jaksaisi nyt paremmin vetää. Meidän se klaassi, se pikkasen takerteli ton. Mä en muista, että oliko se silloin ennen sitä viritystä vai sen jälkeen, mut joo, tällä ei pystynyt tekemään muuta kuin yhden kokoisia paaleja, mut katsotaan miten tästä ainakin tää näyttää, että tää vetää nyt aika vihaisesti kyllä tätä paalaita, että en usko, että tässä tulee mikään ongelma sen suhteen, etteikö tehot riittäisi. Mut siinä mielessä taas sitten, että 12 000 euroa maksaa toi paalain, niin siihen näin niin ei oo kyllä kauheutta. Oi. Kauheen kallis. Me pitää vaan sit saada nää paalit sitten vietyä tonne lehmätilalle. Ja voitais käydä sit samalla kun haetaan tuolta Etanavarmilta se klaassi niin, ja peräkärry, niin voidaan sieltä napata muutama lava kyytiin ja käydä tosiaan tässäkin pitää siirtää toi yksi mehulava tonne viinitehtaaseen, niin saadaan viinitehdaskin toimimaan ja siellä on ehkä päivä. Veikkaan, että huomenna saattaa tulla yksi lava viiniä myyntiin ja sehän on ollut semmonen aika hyvä hinta sillä viinillä, että muistaakseni joku, olisiko 70, no
60 tonnia taitaa tulla niinku yhdestä lavasta. Se on aika hyvä summa tiedossa. Tästäkin muuten tulee aika monta paalia, se on pakko myöntää. Tää on 3. paali nyt. Ja peltoa on oi. Sitten pitää muuten käydä, jos nää saadaan sinne. Mitäs tohon jää tommonen? Nyt tästä ei jotenkin tuu yhtään mitään tästä. Tää on vähän näillä jokaisella paalaimella on vähän omat leveytensä tässä, että niinku toiset ottaa paljon leveämpää ja toiset sitten niinku tarvii ajaa ihan keskellä tätä karhoa, että saa niinku mahdollisimman hyvin sitten kerättyä. Se lähtee siitä karkaamaan jonne naapurin peltoon varmaan. Mut joo, eka rundi täynnä ja 5 paalia kun tästä tulee sitten. Joo, tasan 5 paalia tuli. Ja vitsi kun tää on niinku, tää jotenkin kääntyy tosi niinku. Alkoi kutittaa korvaa tuossa. Tuossa mikissä on tommonen hipaisukytki, niin siihen ei hirveästi tarvi koskettaa tuohon mikkiin, kun se vetää sen niinku mutelle siitä niinku. Tavallaan hyvä, tavallaan huono. Muutama kerran on tullut laitettua mutelle ihan vahingossa. Ja sitten taas päällekin silloin tällöin, kun ei olisi vielä tarvinnut. Ehkä se siitä sit, kun vähän tottuu tuohon mikkiin, niin oppii vähän varomaan. Tosiaan nyt ollaan tiistai keskiviikon välisenä yönä ja äsken just lopettelin tuossa tiistai-illan liven. Ja nyt ajattelin, että nauhoitan pikkupätkän ainakin tästä. Oi vitsi, enkä kattonut yhtään, että siellä on paali edessä. Siirretään sitä vähän tonne. Noin. Tästä voi, en tiedä, voiko tulla 20 paalia. Aika paljon, no ei 20, 15 paalia. Toinen mokoma, mitä nyt on tullut 8, niin
Oi, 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 oi. Seuraavaksi tulee paali numero 10 ja... Noin. Se on sitten klaassilla otettava kärry ja kerättävä paalit ja vietävä nää sit tuonne lehmävarmille. Johonkin säilöön. Siellä on kyllä paalivarasto, mutta mä en tiedä, että alaks vielä käyttämään sitä vai säilööks vielä vaan nää, tai laitaks mä jonnein varastoon nää sitten, tai siihen paalivarastoon, mutta et varon vähän, että se ei menisi siihen triggeriin. Ois vähän realistisemman olosta sitten jos ei niinku käyttää sellaisia paalivarastoja, mutta toisaalta eipä tässä nyt aina tää realistisuus on ollut niin mukana näissä meikäläisen jutuissa. Mut mie paalaan näitä ja nähdään sit tuolla lehmätilalla viedään näitä paaleja. Mä veikkaan, että nää kuitenkaan yhteen kärryyn nää ei mahu. Ui. Mut joo, vielä jatkan tätä ja nähdään sitten siellä lehmätilalla. Two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming for the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. Man, it feels like yesterday when she was looking out that window on the bus to second grade. The first step she'd ever take, the first cut from a heartbreak. Been through it all, but now it's time to go our separate ways. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. No niin, kuten pankkitilistä näkyy ja noista muutamasta klipistä näkyy, niin oikeastaan tuosta taustapeilistäkin, jos oikein tarkkaan katsoo, niin
näkee että on käyty ostoksilla ja ostettiin apekärry ja sitten tuolla takana näkyy, äsken huomasitte kun tuosta pienestä klipistä niin tuli käytiin ostamassa myös meille lietekärry, se on tuolla Valtran perässä tuolla ja me iloksemme voidaan todeta myös, että toi meidän laakasiilo on valmis, eli tää saadaan avata ja sieltä saadaan nyt sit meille rehua. Täällä on 70. Pistetääns noin. Niin nähdään vähän. 72 000 litraa on säilörehua. Ja sitten noita tuli oikeesti se 15, kun noita tuli noita heinäpaaleja. Täällä on 11 ja tossa on 4 sitten. Nää 4 me mennään sitten syötetään nyt jo elukoille vähän. Minkäs kokoisia paaleja nää muuten oli? Mä en muista ajatellutkaan, onko 4500 litraa. Elikkä otetaan rehua semmonen 6000 litraa. Mä en tiedä, tarvitaanko me tähän painoa taakse. Katsotaan. Mä veikkaan, että jos mä olisin ottanut täyden kauhallisen, niin tää onneksi on noin pyörissä noin painot, niin se vähän helpottaa. Mut laitetaan näitä nyt se 3 kauhaa about. Nyt se alkaa niiaamaan vähän, kun se on 2100 litraa, niin katsotaan saadaanko me tonne nostettua tonne kyytiin ilman painoa. Kyllä me taidetaan onnistua siinä. Se on kyllä siinä rajoilla, että vähän nostokorkeuskin on semmonen. Siinä kinthaalla niin sanotusti. Mut joo, ei ollut toi maksako toi 9 tonnia toi apekärry ja sitten toi taisi olla toi lietekärry, niin olisiko ollut 17 000. Niin semmonen vajaa 30 meni rahaa, mutta onneksi me saadaan kohta, sieltä tulee viiniä mutta toisaalta meidän pitäisi kyllä ruveta maksaa sitä meidän lainaakin takaisin. Meillä on kuitenkin siellä aika hyvin sitä. Joo, tuli pieni häiriö tuossa. Katsotaan paljon siellä nyt on 5700. Se on oikein hyvä määrä siihen. Pistetään kauha tuohon. Otetaan yksi paali tuolta. Ja sit meillä on semmonen 10 000 litraa. Käytetään näitä kuormalavapiikkejä siihen. Ottaa siitä liina pois. Oi. Se menee sinne ja siitä tulee melkein täyskuorma, niin käydään katsotaan. Joo, se on 98%, ei sinne paljon enempää meekään. Katsotaan jaksaaks tää meidän klaassi vetää mäkeä ylös. Kyllä mä luulen, että
vähän ehkä nikottelee, mutta se siitä menee. Pistetään ensin näille pienille tai lihakarjalle ensimmäinen kuorma ja sitten no lantaakin näköjään ihan mukavasti. Sitten käydään tekemässä sitten toinen kuorma noille, tai pari kuormaa noille maitokarjalle. Se maitokarja huomasi, että niille ei ole hirveästi niittyäkään enää jäljellä. Tää tuohon kärry. Voitais nyt ensin, kun meillä on nämä piikit, niin otetaan tästä yksi paali ja laitetaan se sinne ja sit täytetään tuolla säilörehulla. Noin. Tää nyt rupeaa olemaan silleen vähän, että meillä pitäisi olla niinku käytännössä 3 paikassa pitäisi olla nää laitteet. No oikeastaan, no joo, 3 periaatteessa. Yhdessä tarvitsisi olla vaan noin kuormalavapiikit ja sitten tai siis tuolla rypäleplantaasilla pitäisi olla noin ja sitten täällä pitäisi olla kauha sekä sitten paalipiikit tai kuormalava piikit. Noin. Katsotaan saadaanko 2 kauhallisella täyteen toi. Tulee nimittäin vähän isompia kauhoja kuin äsken, niin tai ainakin mä luulen, niin se ensimmäinen oli silloin edellisessä, se oli pikkasen vajaa. Nyt siellä pitäisi olla se 9000, vajaa 9000 litraa kaiken järjen mukaan. Tää mun laskujen mukaan tänne pitäisi edes mahtua kokonaan. Vähän se kyllä huutaa painoa tohon taakse, mutta ei ihan 36 litraa. No 35. No. Otetaan siitä täyskauha ja oi. Mut joo, minä annan noille vähän ruokaa ja sitten nähdään myö sitten. Tai oikeastaan tehdään niin, että minä jätän
tän jakson tähän. Tähän rupeaa olemaan ihan sopivan mittainen, niin ei muuta kuin jatketaan seuraavassa jaksossa ja muista tilata kanava ja tykkää videosta, jaa videoista ja ei mulla oikeastaan mitään muuta kuin että kiva kun katoit ja jos tänne asti jaksoit kattoo, niin hieno homma. Mutta joo, nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens.